Mengan biops was a sigat so tegoge, egota. E wita to schema teguhe, ex nomaotic uskaya. Egota homa, kai sigatig. Nigan bies yugamig. Egutam setemo, e wit egotig. Nigan you bies yugamig anima. As de pilgamigita uskaya, kapia stepetig. Uskinigi sakusampo nisusap is go aina neusap e tatopune tigetigue. Ewa mina oge inu uskayak. Kamago egotik minikon mina kunta maskikia. Egutta kapitubo mse waskame Canada ote. Ewa mina Labrador hoka otohteoga pumino ote BC. Kiwet no mina Northern Territories oce, Pseoskame, Canada oce. A usampogo kakiok sin homasog, setemo kese pamihatege wamina kese no tate tapcek. Kutagi minam setemo sin homasona itavano, kak sin homatek, kese nagatokecek, msetemo kese pamihatek, wamina kese nagaskartek, msetemo. Nstam gisega uskaya ekskinomatek, kese nagaskartek, ohe, msetemo kike mina wista, kese stawe migotek, ego tauhte, ka tehtapcek, ego. Usampogo ka peega pe tehtapcek, msetemo, nani taun stupise misko. Eukse ammaga petutahkik. Mikä kue ksina oma onani kuskaajak. Kansta voimaatik kuesk misättemo. Eko mina kansta voimikutik uistavaa. Eukse euktauhti kani suhka maatotik. Aska uspi katnohtaa tehtäptik uskaajak. Nimi anani kuttak noot ehoti piit misättemo. Ego mina kispin gamago hikutsik psettimo kuttat noot ei uspisiit nimi anaanik. Mittun innaa tuk hittua psettimo tajau anaanik ego nik ohti ekskin omaa keaak. Mittun ikas ohti umakaa pietuutta maa kohti psettimo suskoot nagaaskamuk tansiga tuutahkik ispi kannak skaatsi kuskaaja. Spihuskaja kannak skaatsing settimo. Settimo kuuki maana suattikok. Eku sais kuistavaa eisen sitä vihtsikeetsik. Siihen maak maana huskaja keekka piik suataa tikuuhim settimo. Kika puhkika uihuunioa kika vihtamaatsik. Tänne maana maaga uuja sihtää, kun maaga putsittavim settim. Kikan sitä voimat uskaaja, minä uskaaja uistavau, kikan sitä voimat, missä temo, missä tem skeihtam kispen aujak, kamoatsu, apu aujak, piitos. Maga, missä tem naga askamok, ego mumma, ehkä kamoatsetik uistavau, ego piisk uskaajak uistavau, maana, että kamoatsiok, Ego anamme asuska maatsi oma, oka maatsi unioo, misättimok. Uski kiivo ei kiksin oma maak, uskaajak spi, kamat tehtäptsik. Ogi misättimok en ohtaa saajatsik. Kemtsä hojoka uinio, kapma peikin kutsik. A ihta kui johai sauja, epmtsä haatsik. Taps kutsuge uskaajak. Egutta mtsa huoka ma pegin gotsik bui tehkesi mtsa huoka pumina ka ma kuhi kui tuhi ka mauneska mit että kiiko egutta huista oki ka jaok piitus espain aja ka ma pegin nihta omsattem aue ka mina ka tehtä piitus egutta kesi Pukittu tehtsikä, mun muika taaska piiksueks kiihtamo kuukin sattimo tansu meitama tuhi tuuska ja ego miina kispine ega
tää kusti kutsiks keihtä mok miine vanma. Uhtsetau popo uskaajak. Ehkskin homahtsik homo umuusi huuni oo. Kueskikä egon ikkikaa tsemutsik egon miina. Kues popo kikaa kikes maamton ehtahkik egon anma. Egon ispihkaa nii pautsik. Ehkskin homahtsik. Tanse kesu uitato skemaatsik, kottaka haisinio ka uitato skemaatsik, ka uitsi hetotsik eguan anma, mi uitsi ehtuun eguttahka pemtsaak, ek muinesta ouja, ka pemtsaatsik uistoo, ka niganista maasotsik. Ka kue kahkio, nika kue ktaa pahteenaan. Maatsika heatsa kokihteek uitsi hetuun. Missä te meko iini vai siini vai ko miina kaapi mahkam kistik. Peskis ei se saavi, maaka miina tehkussu kohti tapiun. Ego miina peskis uskaa ja kiet uskaa tsutsik. Ego ta uskaa ja kiepimpa mihaatsik, missä te mo ego teuhtunahki kautsi. Atuskat sotsikkueski voi ohega mauneska kai voi kapi voi tämä kutsike teutna kik pahpi tusoge misattemok ego miina nika kue uite organi tuhananik pevon kaisi nike tsika voi kai saajatsik oge misattemok ego skaajak nyt on anmana kapi saajain spi kapi tehtäpiin. Eksan mä miinä omissa, että heti isää ja että voi kaivaa meiltä iso askavita. Eku se kahkio nehio kai sen stohta, missä tema voi kiipattin kuusi tuota, kikapin siitä uskoa tai iini voi siinio. Miinä eku se uskaa ja kain ta veitama kiga pimsa voi mikotse kimsa temo hego mina kutta vapsiskio hego siise kaagi ke kaya sohte isin stohtami de muia kaki sunia o kihtama ko uma vahkuhtuun de muia kaki kaskihtana no maga misa tem awa emaski hiwatset mistä he muusihtani o aatit iini oganeks kaat pokatta must samsaakot eguan anma ekutta euhtina tän sänma kesuitsi egot ohem sattema. Ne muuja ette kui enniga kiihuihten tän se ette kui maana eispä ikaskau. Niikan ka sitä voimaatik sattema egua napessak. Skun stupisem ispain kaksin omaa sotsik kaatiks keimaa koko ainakin naa pessäkin. Maana ehpeikin tutaatsik, me satte maa eekua, miina huoma kai, kiikoi kai piikoi ihtahkik, eekutta ehpei tohteet. Ehti uitsi eekutsik, eekutta me satte maa siitos kaakutsik, eekua maana piitus. Ei se miu maamton ehtä, eikä kuta utskaa se puhteetsk. Ja miehten, kika pehtamaan, että se muuna ohtsikaa miu uitse ehtotsik, missä sattemake uskaa ja puhuta ohtse pies juokamik. Ja muu ei uskaa ja puhu maaga, missä sattemake miina. Aatit, äspen ne vaski ohtsikaaneks kaakeknistam, eikä kai ne uihtamaavak. Kua Dalyce, niki peksikin omaa sun, missä temkaiksikin omaakin. Egon tehtiin ja mui kiihtoon, että tehtä piokmaaga, miua sen ekutta pies juukami kohtse, eki kiksikin omaa sotsik, ego ennäks kauatsik, missä temo. Tänsikin stohteen injuuksikin omaatuun. Niojen tehten, missä voi isi keseksikin omaa sotsik, maatsika iiniu siitsi keuna, miina iiniu vihtaavan. Kaikki kiekakkiukaksikin omaa sotsik,
kanakisrahik yuk matsiun kikasaguhtatik kagike kagiwani hikotsik. Ikwetsim gawin tansiswa pahtaman iniu ksinomatunik mitä tahtaski uutauhtse. Ipoksi ihta moogikka kaskihtaatsik kahkihu atuskeetsik. Ego ksinomagiwak namuja uma ksinomasun puita kastik. Ita peuan isik ksinomasutsik. Miskihten piitus uski. Uske kiski no magewin og uska e kawiti hikotik e wa kawiti hisotik kamiska ke kahkio atuskewin kahkio ganihta weihtahkik kawiti hikotik uske kiski no masunio ki wai witi weuna kitihten kakaskihta hino magaisi pakuseimuin pahpiitus kiski no magewin kaamekitik Namuja pokoks no matun misuekai astegi. Namuja pokoh kaapi kamasna hikeetse kuuke. Pahpiitos kis no matun kaapin paihtaatsik.